Moikka, mä oon Elli ja toimin tosiaan omistajana tässä Kalevan kauneuskeskuksella. Löydät meidät tästä Tampereen Kalevasta keskeiseltä sijainnilta ihan ratikkapysäkin vierestä. Palveluvalikoimasta löytyy kasvohoidot, jotka toteutetaan tuommoitteella medikaalisen tason ihohoitosarjalla, PDR:llä. Lisäksi meiltä löytyy meikkauspalvelut, sokerointipalvelut, hieronnat, ripsipalvelut ja myöskin kynsipalvelut. Ja uusimpana meille on tullut tämmönen non-stop-palvelu, mihin sä voit vaan kävellä sisään ja valita hoidon, minkä haluat, ja päästä sitten nauttimaan hoidosta ilman sitä ajanvarauksen vaivaa. Meiltä sä löydät useamman ammattilaisen, jotka on kaikki sitten erikoistunut niihin hoitoihin, mitä kukin täällä tekee. Eli voit olla varma siitä, että se sun palvelu tulee sitten suoritetuksi laadulla ja myöskin saat semmoisen tuloksen, mitä oikeasti toivot sun hoidolta. Parasta meidän työssä on ehdottomasti se, että me päästään tarjoamaan semmoista hyvää oloa ja fiilistä meidän asiakkaille. Huomaa usein asiakkaasta, että vaikka saattaa saapua hoitolaan vielä silleen vähän kiireisen oloisena tai muuten on ollut vaikka stressaava päivä, niin usein täältä poistutaan kuitenkin rentoutuneena. Eli se on ehdottomasti paras osuus meidän työssä, että pääsee jakaa sitä hyvää fiilistä ja oloa. Tähän loppuun haluan vielä kiittää kaikkia meidän ihania asiakkaita siitä, että mahdollistatte meille tämän unelmien ammatin. Myöskin haluan toivottaa kaikki uudet asiakkaat tervetulleeksi tänne meille rennoin mielin nauttimaan ihanista palveluista.